Sekä tämän päivän että tulevaisuuden haasteisiin vastaaminen edellyttää uusia ratkaisuja. Syntyvätkö parhaat ideat neuvotteluhuoneissa ja keksijöiden kammioissa? Mitä jos kysyttäisiinkin niiltä, joita asia eniten koskee? Pelkillä megalomaanisilla suunnitelmilla, jättiprojekteilla ja selvitysraporteilla ei saada aikaan todellisia innovaatioita. Tilalle ja tutkimuksen rinnalle sen eri vaiheisiin tarvitaan kokeiluja. Ideoiden käytännön testaamista nopeasti, kevyesti ja pienellä budjetilla. Suunnittelukulttuurissa hankkeita ja projekteja viedään eteenpäin suunnitteluilla, selvityksillä ja selvitysten esiselvittelyillä. Haasteena on suunnitelmien vieminen käytäntöön. Avuksi voitaisiin ottaa kokeilukulttuuri. Kokeilukulttuuri on idean kehittämistä tekemisen, onnistumisen ja epäonnistumisen kautta. Kokeilu on ideaa seuraava nopea, muutamassa viikossa toteutettava käytännön kokeilu. Kokeilukulttuuri ei ole piperrystä eikä puuhastelua. Se haastaa nostamaan ideoiden laatua ja miettimään isosti. Toimialarajoja ei tarvitse kumartaa ja näin on aina tehty -mentaliteetin voi unohtaa. Kun idean toimivuutta testataan niiden kanssa, joita asia eniten koskee, pitää uskaltaa astua ulos kokoushuoneista. Kaikkea voidaan kokeilla, mutta aivan kaikkea ei tarvitse kokeilla. Oleellista on tiedostaa, että kokeilut synnyttävät lopullisen toimintamallin. Ei niin kuin yleensä ajatellaan, että aivan kaiken täytyy olla tarkkaan mietitty, ennen kuin kokeiluja ja prototyyppejä kannattaa tehdä. Kokeilu ei tee tyhjäksi suunnittelua. Suunnitella pitää kuitenkin vain niitä asioita, joita voidaan suunnitella. Ei asioita, jotka selviävät oikeastaan vain kokeilemalla. Kokeilukulttuurissa epäonnistumista ei vaieta kuoliaaksi, vaan se on tulos. Kokeilu on oppimisen väline. Se auttaa huomaamaan heti, mikä toimii ja mikä ei. Kokeiluilla voidaan säästää aikaa ja rahaa. Nopeus ja drive vetävät puoleensa niin tekijöitä kuin muitakin resursseja. Niinpä pienet kokeilut saattavat hyvinkin houkutella isommat kalat paikalle ja sitten vain verkkoja vesiin. Nosta ideoiden laatua, laske kokeilukynnystä, kokeile nopeasti ja pienellä budjetilla.